Ota kädellä vähän kiinni siitä reunasta, että on 80 hyppy ja läntää Ei vaan otat käsillä Osaat pyöräyttää itsesi ilmassa 180 niin Ei, Limme, näytä meitä. siitä niin. Nyt tää menee kato nauhalle, niitä on todistusaineista. Yritä päästä vaan. Hyvää vittu. Ei oo moni tehnyt tuttua. Helppo. Hyvää bowlingia. Siellä oli tossa... Äijä kävi sit kiipeilemässä. Joo. Tossa. Alas. Sama alalla kuin ylös. Mutta niinku käänteessä. Onneksi Tuolla oli siinä... Ostin kesän alussa. Aalloilla. Siinä... Mitä saa? Tourulla. Ei ku... Luttaakko? Silloin se on ihan kiipeilyseinä. Aki on varmaan nähnyt Faseesta sen videon.